Tässä Jerusalem-uutiset ja Pekka Sartola. Oikein hyvää lauantai-iltaa. Uutisaiheitamme tänään. Uusi presidentti alkaa muodostaa hallitustaan. Ja Jonathan Pollard vihdoinkin vapaaksi. Ja salainen vierailu Saudi-Arabiassa. Yhdysvalloissa vaihtuu valta Valkoisessa talossa tammikuun 20. päivä ensi vuonna. Vielä nykyinen presidentti Donald Trump ei ole myöntänyt tappiotaan virallisesti, mutta on jo myöntynyt antamaan seuraajalleen Joe Bidenille tiloja käyttöön hänen alkaessaan muodostaa tulevaa hallitustaan. Eräs mielenkiintoisimmista nimityksistä on ollut ilman muuta tuleva ulkoministeri, jolle positiolle eri median kaavailuissa onkin ollut useita ehdokkaita. Joe Bidenin valinta osui kuitenkin hänen monivuotiselle työtoverilleen ja jo aikanaan Obaman hallituksessa asiantuntijana sekä varaulkoministerinä toimineeseen newyorkilaiseen juristiin Anthony Blinkeniin. Nimityksen tullessa tietoon suurimman äläkän nosti Bidenin oman demokraattisen puolueen antisemitistinen kongressiedustaja Rashida Tlaib, joka on tehnyt itsensä tunnetuksi lähes äärimmäisyyksiin menevällä Israel-vastaisuudellaan. Rashida Tlaibin suuttumus johtuu siitä, että tuleva ulkoministeri Anthony Blinken on etniseltä taustaltaan juutalainen, ja siksi Rashida Tlaib pelkää, että Blinken tulee suhtautumaan Israeliin myötämielisemmin kuin Tlaibin kannatuksen kohteeseen, eli palestinalaisiin. Anthony Blinken ei suinkaan ole ensimmäinen juutalaistaustainen Yhdysvaltojen ulkoministeri, sillä samassa positiossa ovat häntä ennen palvelleet sekä Henry Kissinger että Madeleine Albright. Eräs Yhdysvaltojen ja Israelin muuten hyviä suhteita ja vuosikymmeniä hiertänyt episodi sai vihdoinkin päätöksensä. Kyse on Jonathan Pollardista, joka toimi aina vuoteen 1985 saakka Yhdysvaltojen tiedustelupalvelun analyytikkona, mutta vakoili samalla Israelin ulkomaantiedustelupalvelu Mossadin hyväksi. Joutui kiinni ja tuomittiin elinkautiseen vankeuteen. Tuolloin elinkautinen merkitsi Yhdysvalloissa 45 vuotta, mutta sitä lyhennettiin myöhemmin 30 vuodeksi, jonka ajan Jonathan Pollard sai siis istua vankilassa. Vuonna 2015 hän pääsi ehdonalaiseen 5 vuodeksi, mutta ei saanut poistua kotikaupungistaan ja joutui käyttämään jatkuvasti GPS-tunnisteilla varustettua ranneketta. Nyt kuluvana marraskuun 15. päivänä ehdonalaisuus päättyi ja 66-vuotias Jonathan Pollard pääsee vapaasti matkustamaan Israeliin vaimonsa kanssa. Nykyinen pääministeri Netanyahu on toistuvasti vuosien varrella anonut eri USA-presidenteiltä armahdusta Pollardille, mutta yksikään heistä ei ole siihen suostunut. Nykyisin vielä virassaan oleva presidentti Trumpin aikana Pollard olikin jo ehdonalaisessa, joten armahduksella ei sellaisenaan ollut enää tarvetta. Yhdistyneiden kansakuntien yleiskokouksen 3. komiteaistunto teki jälleen lukuisia eri päätöslauselmia, joissa Israel tuomittiin palestinalaisten itsehallinnon hyväksi. Useat niistä käsittelevät ihmisoikeusrikkomuksia, joita Israel, siis palestinalaisten itsehallinnon mukaan, tekee jatkuvasti, mutta myös kahden valtion malliin otettiin kantaa, vaikka YK:n yleiskokouksella ei olekaan siinä päätösvaltaa. Kokous äänesti kuitenkin luvuin 165 puolesta 5 vastaan Palestiinan valtion puolesta todeten Israelin miehittävän sekä länsirantaa että itäistä Jerusalemia. Vastaan äänestivät Israelin lisäksi Yhdysvallat, Kanada sekä useat Tyynen valtameren mikrovaltiot. Vain muutama valtio jätti äänestämättä. Suomi äänesti luonnollisesti Euroopan unionin ottaman kannan mukaisesti päätöslausuman puolesta, siis Israelia vastaan. Yhdysvaltojen ulkoministeri Mike Pompeo vieraili viime viikolla Israelissa ja jatkoi sieltä matkansa Saudi-Arabiaan tavaten yhdessä Israelin pääministeri Netanyahun sekä Israelin Mossadin johtajan Yossi Cohenin kanssa Saudien tulevan hallitsijan prinssi Mohammed bin Salmanin. Netanyahun vierailun oli tarkoitus pysyä salaisena, mutta joku Israelin sisäpolitiikan lähellä olevista oli paljastanut sen medialle.
Lento tehtiin Netanyahun hyvän ystävän liikemies Udi Angelin omistamalla yksityiskoneella suoraan Saudi-Arabiassa sijaitsevan Neom-nimiseen tulevaisuuden suurkaupunkiin. Mistä Neomissa ja vain 2 tuntia kestäneen neuvottelun aikana Saudien ja Pompeon kanssa keskusteltiin, siitä ei ole tihkunut toistaiseksi tietoa. Vierailunsa aikana Israelissa ulkoministeri Pompeo kävi muun muassa Golanilla tutustuen alueen herkkään sotilaalliseen tasapainoon. Ja todeten isännälleen Israelin ulkoministeri kävi äsken Aasille Golanin olevan Israelin puolustukselle elintärkeä alue. Hän vieraili myös eräällä paikallisella viinitilalla, jossa oli valmistettu eräviiniä Pompeon nimelle varustettuna. Hän totesi vierailunsa aikana myös, että maailmanlaajuinen BDS-boikottiliike on Yhdysvaltojen virallisen ulkopolitiikan mukaan luonteeltaan antisemitistinen. Ulkoministeri Pompeo asetti myös melkoiset paineet Bidenin tulevalle hallituksen ulkopoliittisille linjauksille Israelin suhteen, sillä hän määritteli hallituksensa nimissä, että Israelilla on oikeus merkitä kaikki Länsirannan settlementeissä ja Itä-Jerusalemissa valmistetut tuotteet Made in Israel -merkinnällä. Tämä lienee vastaveto sille, että useat länsimaat ovat vaatineet kyseisiltä alueilta tuotettujen tavaroiden merkitsemistä maininnalla valmistettu miehitetyssä Palestiinassa. Useat Persianlahden sunnalaista islamia tunnustavista arabivaltioista ovat jo ennalta huolissaan siitä mahdollisuudesta, että Yhdysvaltojen tuleva presidentti aikoisi ennallistaa maansa suhteet Iraniin. Kyseessä on tietenkin ennen muuta palaaminen mahdolliseen ydinsopimukseen ja sen mukana eri taloudellisten sanktioiden poistaminen, ne kaikki, jotka vielä nykyinen presidentti Trump aikanaan asetti voimaan. Asia nousi esille, kun Bahrainin ulkoministeri Abdulfattah al-Sayani vieraili Israelissa viime viikolla ja antoi haastattelun paikalliselle medialle. Ulkoministeri al-Sayani totesi siinä yhteydessä, että Yhdysvaltojen tulevan presidentin Joe Bidenin tulisi konsultoida Bahrainin sekä muiden Persianlahden sunnalaisten arabivaltioiden kanssa ennen kuin tekee päätöksiä Iranin ydinohjelmaan liittyvissä asioissa. Asetelmat koko Lähi-idässä ovat muuttuneet merkittävästi viimeisten 4 vuoden aikana, ministeri totesi. Samalla alueen sotilaallinen dynamiikka on sekin muuttunut, joten Yhdysvallat on tavallaan uusien haasteiden edessä, nyt kun heillä vaihtui presidentillinen valta. Meidän kanssamme on ehdottomasti konsultoitava ennen kuin presidentti tekee päätöksiä Iranin suhteiden uudelleen arvioimiseksi, sillä myös Iranin ulkopolitiikka ja sotilaallinen voima ovat nekin muokkautuneet aiempaan verrattuna merkittävästi. Konsultointi Iranin liittyen ovat edenneet Israelin kanssa erittäin hyvin, totesi ulkoministeri al-Sayani lopuksi. Näin Jerusalem-uutiset tällä kertaa. Muistathan rukoilla rauhaa tuolle kaupungille, maalle ja koko Lähi-itään. Pysy kanavalla, niin nähdään jälleen viikon kuluttua. Hyvä katsoja, jos olet kokenut, että tämä ohjelmasarja on puhutellut sinua ja haluat sen myös jatkuvan, voit soittaa numeroon 0600 10177. Puhelun hinta on noin 12 euroa. Voit myös käyttää pankkisiirtoa ruudussa näkyvään numeroon. Muista mainita maksun saaja sekä myös viitenumero. On hyvä muistaa, että Jumala siunaa niitä, jotka siunaavat Israelia. Kiitoksia tuestasi.